We're trapped! We can't get to the gas valves to shut them off! The whole place is gonna blow! Lähetystä hetken kuluttua. Ajatuksena tänään pelata hetken aikaa Mass Effectia ja illalla taas tulen paikalle. Tässä on melkoiset allergiat ollut kesällä. Hienova. Tullaan taas pelissä. Sitten. Ensimmäisestä kerrasta onkin jo vähän aikaa. Tässä on tällä hetkellä menossa noitten luottamustehtävien niin palautukset, josta jää sitten kaksi jäljellä. Yksi mikä ei ole vielä auki ja toinen sitten niin kuin jätetään tarkoituksella ton ihan loppuun. Pienempiä tehtäviä kans. Kiljumiin voisi mennä. Citadeliin voisi mennä seuraavaksi sitten myöskin, että näköjään jotain tehnyt näille taustagrafiikoille, että vähän parantanut tarkkuutta ainakin. Tämän jälkeen nopea skannaus. Ei näytä olevan juurikaan mitään järkevää.
Et EPS vai kestävyys? Mä sanoisin, että tuo kestävyys saattais ehkä ollakin. Disruptor ammo ei tarvi, koska mullahan on itsellä se. Mä en tiedä mikä takia OBS on ottaa noita mun webbikameran niinku asetuksia. Jaedilla on ihan perinteisesti kostoreissu. Tää sen hienompaa. Okay. Switch up. Ketjien pulssikiväärit laitsaa edillään, etten ehtiä katsoa sitä. Se ei ole välttämättä optimaalisin, se on pienen vahingon ase. Here we go. Close. Se ei ole niinku... No. Kaikista paras. Ehkä tähän työhön. That's definitely Vito's style. Let's push ahead. Ai niin, sitten silloin toi sarja tuli sniperin käsikin. Silloin on nyt vähän epäoptimaalista aseet. Apina. Ja meidät tietysti nähtiin. Ups, se oli apina kanssa. Report to base. Armed intruders incoming at the southern checkpoint. Got you. Panssarintointa tykki, mutta se ei tiputa yhdestä. No, siinä oli suojat.
Chicago. If any of you retreat while the intruders are still alive, I'll kill you myself. Now get the hell back out there! Vito. Sounds like he hasn't changed. Sounds like he needs to get shot. Glad to see you and I agree. I knew he was a sadistic bastard back when we started the Blue Suns. The Suns only got meaner after he staged his little coup 20 years ago. So yeah, we have a past. Why didn't anyone tell me you founded the Blue Suns? Because it's not common knowledge. Vito wiped me out of the records. He ran the books, I led the men. Worked real well for a while. Then Vito decided to start hiring Batarians. Cheaper labor, he said. Goddamn terrorists, I said. 20 years is a long time to hold a grudge. A grudge? Vito turned my men against me. He paid 6 of them to restrain me while he put a gun to my head and pulled the trigger. For 20 years, I've seen that bastard every time I closed my eyes. Every time I sighted down on a target. Every time I heard a gunshot. Don't you call that a goddamn grudge? Fiksaatio on ehkä parempi nimitys. You survived a gunshot to the head? Yeah. And you survived your ship getting disintegrated. A stubborn enough person can survive just about anything. Rage is a hell of an anesthetic. We better get moving. Squads mass at the gatehouse, now! They know we're here. Bring it on, you son of a bitch! Squad Charlie, Delta, mass at the gatehouse! Seuraavaksi taas tulossa tappelu. Tämä reiskintäpeli, joten hyvin mahdollista. Zaid Masani, you finally tracked me down. Vito. Don't be stupid, Zaid. I have a whole company of bloodthirsty bastards behind me, ready to kill or be killed on my command. Actually, take your shot. Give my men a reason to put you down like the mad dog you are. Again. That gone nearsighted old friend. Burn, you son of a bitch. You just signed your death warrant, Masani. Kaikki vaan rikotaan. Venttiili tauki. What are you doing? Opening the gate. Next time you're gonna blow something up, I want to know about it first. Vito was confident. Had a lot of men. Now he's lost the home field advantage. If we keep up the pressure, no way he's getting out of here alive. You don't make a move unless I know about it first. This is my mission. Remember that. I came here to kill Vito Santiago. You want my help on your mission? You better make damn sure that man dies today. You want him dead, then he dies. I don't care what else happens, as long as Vito swallows a bullet. Vito's probably halfway to the shuttle docks by now. I get why you want Vito dead, but is he really worth watching those people burn to death?
I'm not sticking around to watch. We stop to help these people and Vito gets away. And if he gets away, I'm blaming you. Let's get moving before Vito gets away. Glad you see it my way. No! Help! No! Melko se renegeidi ratkaisu. Tässä ehkä vähän paremmin tulee noita tarkkuuskiväärin luoteja, mutta sitä on kuulemma parantanut, mutta ei törkeetä vähän. Pitää olla tosi paljon pahasti esillä, että sitä käyttäessä. Ai, mutta ei nyt täältä kaukaa.
tear you apart. Tätä liekinhiiritä ikinä sillai pahemmin hallita. Change weapons. Kutit lopussa taas. No, ymmärrän miksi se tarttuisi liekinheittimeen, mutta... This should come in handy. Incoming. Attacking heavy. Grabbing cover. Nothing can stop me. Hell yeah. Biotikkoja vastaan tää olisi ihan hyvä, koska tosiaan se ottaa barriereita tuo, jos on jotain saman päästyy. Sillä ei rotella tosiaan. Okei, tää näyttää tosi. Hyvin, että niinku... Nasa kiittää. Negative on top. Haittaa sen.
näkymä. Pyro vastaan pyro. Vähän huonossa paikassa äsken. Sivustaa tämän ampuun. Niin, et tuli vielä elot. Puttu mekin paikalla. Ja en hakenut, ei hakenut suojaa. Painoin nappia, mutta ei. Nyt mä keksin oikein taktiikan, miten tässä kannattaa mennä. Put him down!
go! No. Se oli melkoista keilaamista. Tuo ei tahtu hirveen mukaan. Jos olisi tietänyt noita leijuvia pentamakkeja pään päällä, niin sitten ne olisi niinkun tässä kohdassa. Tiedäkin heitin tota vastaan oikeesti, että toimittavat tullaan liian lähellä. Siinä oli kaikki budit kyllä, mutta täällä on näköjään lisää tilaa. Kyllä luutti kelpaa minulle. Päätään vähän pahana tapana kaikki aina ryöstään mukaan, mutta mitä nyt sattuu olemaan kentällä? Asia. Tuo tähtien sota kuuluu. Revenge. Years ago. Look at you. I did you a favor. Joissain kohtauksissa ei ole niin uudet palot. Tässäkään ei ole ihan. You son of a bitch. Heatsinkki on tollanen. Kyky tyyppi tää sai. Täytyy myöntää. One-liner ja lähdetään mamma.
probe launched. Launching probe. Probe launched. Launching probe. No niin, ja sitten nyt saatiin äänekin päälle. Joo, tosiaan niin kun pelataan tänään Mass Effect 3:sta lojaalisuustehtäviä. Nyt Chunkalta näköjään on muutama tehtävä palauttamatta, ne täytyy käydä pistämässä. Otetaan tästä näin parhaat mineraalit päätä mukaan, niin toi projekti kanssa jatkuu. 75, eli täällä on vielä 4. planeetta, jossa. Joo, ei pitäisi voida mitään spiikkaamaan ennen kuin tarkistaa, että onko ääntä, koska muuten voi jäädä mikki pois päältä, niin kukaan ei kuule mitään. No, tätä sattuu. Launching probe. Probe launched. Pistetään taas saman tien muuten, toimiko chatti? Joo, kyllä se tohon näköjään ilmestyy, että nyt kamera lakkas toimimasta. Noniin, nyt tämä toimii. En tiedä, miksi kamerat eivät toimi. Jonain päivänä tuntuu joku tietty kamera toimiva ja toisena taas jokin muu. Probe away. On muuten kuumat kelit ollut täällä. Tuossa tuli vietettyä niin päivä ulkosalla eilen, niin onneksi mä en pala helposti, muuten olisi saattanut kärvintyä oikein mukavasti. Tuo viesti muuten katoo tuosta ruudulta. Katoos. Mitä sekkaa ton pitäis olla, että mä sanoin Chunkalle. Katsotaan, pääsikö se tiedustelija takari. Zaidista tuli lojaali, kun sai vähän polttaa ihmisiä. Mikä on mielenkiintoista, mutta niin se vaan on.
destruction of Clan Werelock. It appears the Erdnot raided the weakened Werelock base for leftover weapons and supplies. In addition, killing the Thresher Maw has... Should I ask the female clan for right of parentage? Why bother with all the... Are you seeing those vermin roasting in the heat from an explosive shell? I swear it was glorious. It was a lot of fun. And help yourself to more. There's no shortage of pie jocks out there if you get a craving for violence. I'll give you a discount at my store. Anything you want, you buy at cost. I should go. Suit yourself. Ai täältä löytyi pullollinen brändiä. Tuchankalta kaikista paikoista. Selvä. Tohtorille brändiä. Tai sen jonkun Kroganin niinku luutti kasasta löytyy. One wrong step, Shepard. At first I thought it was a waste of ammunition just to kill incoming vermin. Now, I think if these Erdnot can pinpoint such small mammals with these guns, they'll make short work of an incoming invasion force. My scout made it back. We've got him at the tent. Doesn't remember much beyond getting tortured, but he remembers you. Said you yelled at him until he got his hump out of that basin back here. You've got a quad, human. Thanks for saving my scout. Saves me having to train another one. Talk to you later. One more win in the pits, and I'm retiring. If you're gonna stand there, make yourself useful. I can't do anything until I build a replacement manifold for this damn Tomka. I found a combustion manifold out in the field. Is this what you need? That'll work. Faster than building one from scratch, at least. You just saved me 3 days' work, human. You've earned my time if you want it. How do you feel about Reeve? Reeve thinks like the ancients. There's a lot of wisdom in that rattling head of his. I don't like Clan Gatatog, but the instant anyone steps out of line, they'll be torn apart like a piejack on Retribution Day. Krogans place so much importance on martial strength. How'd you become a mechanic? How do you think those fools make it to the field to kill each other? Who do you think keeps the weapons working? Without me, there's no battle, just slaughter. I am the military might of Clan Erdnot. Let me get out of your way. Don't do me any favors. Should you be in here? Voi lyödä. Okei, rahaa ei ole hirveesti. Tää voisi olla aika kova. Tästä pistoolia tulee myös käytettyä. Biottinen vahinko on kyllä... Toi on aika päheä. This should come in handy. Täydet biottiset vahingot. Kiva juttu. These things would last longer if they didn't. Place your bet on the pits, human. We won't regret it. I barely survived the war during my life. Toi on joku sivutehtävä. Kontrollille täytyisi mainita. Niin ja Omegallakin olisi se tehtävä. Guess that human's got a quad. You don't have a plate. This world is nearly destroyed. And for the most part, the Krogan have done it to themselves. We were glad Erdnot grunts with us now. We're willing to consider new directions. That's what makes Clan Erdnot strong.
tohtorille pullo alkoholia. How may I help you, Commander? I have a present for you, Doc. Sarah's ice brandy? You didn't? Thank you. I always regretted not opening that original bottle when I still could. I won't make the same mistake again. Why don't we open this bottle right here, right now, you and me? You crack open the bottle. I'll get the glasses. I thought Alenko's biotic display might have broken Jenkins' back, but Jenkins pops up and yells, "That was awesome!" Oh, Jenkins. Soldiers like him make the Alliance great. Cerberus lacks the same enthusiasm. With your service record, you could have gotten a tour of duty on any Alliance ship. Why'd you really leave? Maybe it's less about leaving and more about staying. As a military doctor, I mostly treat people who are in bad shape. Often they die. And if I can help them, they move on. Either way, they leave. Don't you have any friends or family? No, not lacking friendship. Just stability. No, se on armeijan elämä. Joko will always have Vrolik syndrome. He would never admit it, but he needs my help, and he always will. I wish he weren't, but sadly, it's true. To the ornery bastard who flies this ship. The best fighter jockey to ever take to the skies. Perä vahvaa kamaa, että... Tohtori otti kans vähän liikaa. Thank you, Commander. Rupert put the new supplies to good use. Commander. I assume everything's going well up here? Good for now. Fractured my thumb on the mute, but I think I made my point. Okay, näillä menee tosi hyvin. That's it for now. See you, Commander. Yes, Shepard. That's all for now. Logging you out, Shepard. You had me so worried when you were trapped on the Collector ship. Thank goodness for Edie. That sounds like more than just professional concern, Kelly. You're more than just my commander. You're my friend. Edie brought you back to me. If she had a body, I'd give her a big hug. I'm standing right here. Where's my hug? Okay, miehistöjäsenen nyt saa haleen. Welcome back, ma'am. Anyway, how may I help you, Commander? Is there anything I should know? You have unread messages at your private terminal. Anything else, Commander? That'll be all. I'll be here if you need anything. Sihteeri. Okei, kiitos siitä. Pelastusoperaatiot. Sekään tuo medikeeli tuli. Snipu-päivitys, niin sitten ton sais. Alright. No messages for you.
tosta saa ainakin kokemusta, kun Konrad Wernerille kävisi palauttamassa ton tehtävän niin Iliumissa vaikka seuraavaksi. The weapons merchant said that we took care of the red sand dealers. I guess I really helped. This was a dangerous operation, Conrad. You could have been killed. I'd feel terrible if anything happened to you. I didn't know. I can't risk you being worried about my safety. I'll stop pretending to be something I'm not. But thanks for letting me help, at least for a little while. It's really good to have you back. For the best tech upgrades you have. Of course. I can help you with the console and figure out what options will come. 25. Sell at 25. Towers, traffic, lights, and Asari everywhere you look. I thought about living here for a while, but everybody's so tight-ass. It's all about money to these people. I do what I do for the love of it. These people do it because they don't know any better. Kuulostaa Amerikalta. Sivutehtävä hoitamassa ja sitten vaikkapa Omegalla. Jack on aika hyvä biotikko. Ja sitten tarvitaan joku semmonen. Grunti on aika kova noin muuten.
Tää on ihan räiskintätehtävä sitten. Switch up! Taas osuma. Se on kyllä melkoinen lasikanuuna. What the hell were they doing here? Se on hyvä kysymys. See anyone else here? Gotta be a way in. Pientä hakkerointia. Ihan pientä. Done. Nopea diagnoosi. Switch up. Switch up. No. Vaihto tapahtui liian hitaasti, niin. Vielä kun Jackilla olisi jäädytys saanut ammukset, niin se olisi ihan jees. En tiedä, onko toi varppi parempi. Mutta niin, ainakin se on se oma. Engaging hostile! Nothing can stop me!
Mitäköhän nää on tehnyt oikeesti täällä jotain rikoksia? Aha, sä oot vielä elossa. Ei se mitään ongelma, jota voidaan korjata aika nopeesti. Ilmeisesti bluesanit on aika iäviä. Security console pitää löytää jostain. Saattaa olla jopa alakerrassa. Bridgeinä pääsee tosta. I don't know who the hell you think you are, but step one foot on the bridge and you'll pray for a quick death! Gotta be a way in. Done. Too late. I'll get there. Now you're dead. Ja huti. Taking fire. I am Krogan. Moving to it. Avoid the ring. Check out. Close in. Nothing can hurt me. Feel the blood rage. Gotcha. Ruveta hankaliksi. Hostiles have
likely that the requested cargo is located on the ship's upper deck. All right. This should come in handy. Terveys on aina jees.